Noniin, viimeisiä viedään nurmikon leikkuun saralla tältä kesältä ja nyt tässä ollaankin oltu parkissa, kun on ollut aikamoisia syysmyrskyjä. Mut nyt kun on sateessa tauko, niin ohitamme ajastimen ja laitetaan koneen jylläämään. Niin jos sais vielä tän nurmikon semmoseen tolkkuun, että se pääsis talviteloille. Hyvän näköistä jälkeä, mutta nyt huomaa heti, kun on ollut muutaman päivän, ettei olla ajeltu ja sitten on sadellut, niin nyt on semmoista pitkää sänkeä tuolla nurmikolla. Sitten ei kyllä kuulukaan mitään ääntä. Se käy ensin näkee vaan tuollain katteleen paikat. Ja alkaa ehkä sit vasta hommia.